Matalle 2, ottelu numero 66, Veimanni Tuominen ja Jussi Sirenius. Matalle 2. Just, lähdet täältä polvea heti läpi, polvi läpi, crossface. Crossface ja polvi läpi kun on lähet. Homma vaan. Just. Ja valmistautumaan Jarkko Suojoki, Olli Kattelus, Lasse Aho, Villi Konkilainen, Justus Hirvi ja Aleksi Mikkonen. Valmistautumaan. Joo, Aleksi lähti miettimään. Mutta varmasti ei vaan tästä. Se on ihan poikki, painan läpi vaan. Joo. Parasta underhookia sitten. Älä anna spiikkiä, älä anna ylös! Roolaa kunnolla siihen. Vedä! Nouse päälle! Kunnon kaarti, ota kaarti siihen. Ota se kaardi siihen, kunnon kaardi. Aapo, kaardi. Ota kunnon kaardi. Joo, siitä kääntää sen monta kertaa. Aivan. Mihin meneekaan vaikka oman ollaan? Se on aika vahva ja pitkät vivut, se saa tosi vahva. Ei yritäkään. Mä saan se polvi sinne kaverin se päällimmäinen polvi sinne matkoon, niin se ei pysty sulkemaan sitä halppiin. Pidät painon sun päällä, sit lähdet ohittaa. Otat blockfootin sen toisen jalan. Blockfoot toisen jalan. Ilari. Se tavallaan. Ja nyt lähdet hakemaan käsiä irti sieltä. Samaa mitä aikaisemminkin, niin tulee kyllä sieltä. Pidä se kaverin postura vaan alhaalla. Joo. Vedä heti alas. Nyt sä tiedät jo. Se on ihan hyvä, että mä oon ehkä ulkopaikassa. On vaikea saada sitä kaveria selään. Vaikea saada. Heti kaardi vaan kiinni. Kunnon kaardi. Jes. Kelariva kiinni. Nouse ylös. Ja nyt omat ratkaisut. Hyppää Kalle kaardiin. Nyt Tommi pitää tehdä heti nopeat ratkaisut. Joo. Hyvä se underhookki vaan sieltä, jes. Kaveri on väsähtänyt. Älä anna sweepipisteet vaan siitä. Aivan vaan vaikka. Noin. Ja nyt mene jo. Kierrä. Älä anna sweepiä. Pysy päällä. Vedä siitä polvesta. Paino päälle siihen. Aivan. Sinne vaan. Voit kääntää siitä itses. Siitäkin voi kiristää. Nyt kippaa päälle. Joo. Vielä liiku vähän. Sä voit hyökätä siihen käteen myös. Ja Matalle 1, ottelu numero 67, Jarkko Suojoki ja Olli Kattelus. Matalle 1. 2 piisaa jäljellä, 0-0 Kalle. Kato se päällimmäinen käsi sitten, että ei... Nyt pidä, älä anna! Nousu päälle! Tiukkana Kalle, pidät sen kaveri alhaalla. Älä jäämakoile sinne, liikettä taapo. Noniin, nyt päälle! Ilun sait Kalle siitä. Oi vaan! Oi! Villi Konkilainen, Justus Hirvi ja Aleksi Mikkonen. Tulla johdat Kalle. Minuutti 30 jäljellä. Kaverilla ei oo kunnon kaardia, siinä voit potkassa sen jalan pois. Voit tehdä niitä pudotuksia mitä on tehty. No niin, ja nyt. Varo näitä sweepejä. Joo. Minuutti 10 Kalle. Nyt Älä päästä sinne. Paina ne huukit pois sieltä.
Yes. Paina. Niin, ja pysy päällä. Oi, ja päällä, nousu päällä, työn lattialla päällä. Nyt Tommi loppuun asti. Ja Tommi. Ota se selkä sieltä. Huukit sisään. Se tippuu justiin, ihan justiin. Älä anna huukkia, älä anna Persettä taaksepäin. Taapu, persettä taaksepäin. Älä putoa sun. Noin! Mene hitaan. Nyt pitää tehdä. Vie alas. Puoli minuuttia jäljellä, Taapo kaikki peliin. Täysiä. Just. Oi vaan. Oi. Pidä. Ja nyt sitä selkää siltä. Oi, päällä. Just, ota se käsi kiinni. Yes. Kurista sitten. Voitat siinä. Pidä vaan. Pidä vaan siinä. Pidä siinä, voitat. Vittu huuda. Älä